meillä oli kylän kehittämishanke pari vuotta sitten. Ja siitähän se oikeastaan lähti tämä meidän valokuituideakin siitä hankkeesta, että huomattiin, että tosi huonot yhteydet on meillä täällä, että ei oikein netti toimia, kaikilla ärsytti se, eikä oikein puhelinkaan toiminut ja sekin ärsytti ihmisiä. Ja sieltä se nousi sen kehittämishankkeen myötä sitten yhtenä tärkeimmistä asioista ja siitä se meidän valokuituidea lähti. Sehän oli semmoinen vähän hullu idea. Itse en ymmärtänyt yhtään mitään valokuiturakentamisesta. Hankkeita osasin tehdä ja sen tiesin, että miten se valokuitu vaikuttaa, että nopeammat yhteydet sais. Mitään muuta en tiennyt siinä vaiheessa. Näin jälkeenpäin ajateltuna tietenkin ajattelin, että aika pöljä idea, mutta kyllä se oli toteuttamisen arvoinen. Joo, kyllä minä nyt lähtisin uudestaan toteuttaa, mutta tietenkin ammattitaito kasvoi siinä ja oppimallahan sitä oppii parin vuoden aikana paljon asioita ja kyllä on semmoisia suunnitelmiakin, että ehkä laajenee vielä. Siinä hankkeessahan meillä oli jo valokuitu, tämmöinen esiselvitys tehtiin ja itse asiassa ensimmäinen rakennussuunnitelmakin tehtiin siinä hankkeessa. Sitten alettiin kartoittamaan, että paljonko on liittyjiä ja paljonko siihen tarvittaisiin rahaa ja ihan tämmöisiä perusasioita. Kaikki piti tietenkin etsiä, kun ei ymmärtänyt yhtään mitään, mutta onneksi noita asiantuntijoita on Suomi täynnä, että aina sitä apua sai kuitenkin. Sittenhän siinä tuli eteen se, että huomattiin, että meillä ei ole täällä liitäntäpistettä täällä päässä tietä. Ja siinä tuli ensin semmoinen muutaman kuukauden pysäystä. Mietittiin, että mitäs me sitten aletaan tekemään. Että jätetäänkö me tämä valokuitu nyt tähän ja mennään näillä vanhoilla yhteyksillä ja itketään sitä joka päivä, että kun ei toimi yhteydet. Ja sinnikkyys tuli sieltä sitten esille taasen ja minä päätin alkaa kartoittaa, että jos me vetäänkin koko Tolosen tie, että siellähän on kuitenkin liitäntäpiste tuolla Tolosen tien toisessa päässä. Ja aloin sitten kartoittaa alkupäätä, että onko ne kiinnostuneita ja sieltä rupesi nouseen sitten myöskin kiinnostusta asialle. Ja hankehakemus punnerrettiin sisään Rautiosaaren kanssa kimpassa ja soiteltiin välillä ja tekstailtiin välillä, kun hankehakemusta tehtiin. Ja sinne ne vaan meni ja läpikin meni molemmat sitten kuitenkin ja rahoitus saatiin. Ja no sitten alettiin tietenkin otettiin se tietenkin rahoituspäätös ja neuvottelut sitten liitäntäpisteestä, että kenen operaattorin kanssa aletaan tekemään yhteistyötä ja sitten kaikki sopimusten teot ja kaikki byrokratia tietenkin siihen lisäksi ja sopimusehot täytyy tietenkin etsiä. Onneksi näihinkin on Suomen maassa tietoa, vaikka ne ei ole kyllä yhdessä paketissa, mistä ne löytäisi, että se olisi hienoa, että ne kasattaisiin yhteen paikkaan. Sitten siinä kesää vähän huilailtiin ja se oli loppukesää. Elokuun 1. päivä alettiin vetäasemaan kuitua tuonne maan alle ja siihen mennessä oli tietenkin urakkatarjoukset ja muut tämmöiset perusasiat hoidettu, tavaratilaukset ja kilpailutukset. Elokuun 1. päivä lähti sitten aura liikkeelle ja 6 viikkoa me veettiin kuitua maan alle ja se oli maan alla silloin. Aika nopealla tahilla lähdettiin sitten eteenpäin. Talkoolaisia oli koko ajan. Kaikki oli aivan innoissaan. Ei tarvinnut ketään houkutella, että meillä ei ole tarpeeksi talkoolaisia. Enemmän oli se ongelma, että liikaa oli väkiä tien päällä, että piti hättyytellä pois niitä sieltä. Mutta siellä ne sitten seisoskeli penkalla tai mettän reunassa sitten kattelemassa. Rautiosaaren yhteistyö oli siinä alussa, että silloin kun sitä hankehakemusta tehtiin, että siinä hankehakemuksen aikana vähän vaihdettiin, että mitä tähän kannattaisi laittaa tässä hankehakemuksessa ja mitä sinä olet laittanut ja mitä minä olen laittanut. Ja sitten yhden kerran meillä oli sitten tuolla ELY-keskuksessa myöskin tapaaminen, että Rautiosaari oli siellä mukana. No meillä oli valokuituiltoja ensinnä ennen kuin alettiin edes tekemään hankehakemusta. Tai ennen kuin tehtiin oikeastaan lopullista päätöstäkään, että haetaan, niin meillä oli muistaakseni 3. Sen jälkeen pidettiin infotilaisuuksia, 2 kappaletta, ja minä kiersin jokaisen talouden. Minä kävin joka ainoan tykönä juttelemassa asiasta ja kertomassa, että mistä on kysymys. Ja ei ollut vaikea saada liittyjiä. Loput tuli sitten siinä vaiheessa, kun koneet oli paikan päällä, että eikö mekin päästä mukaan, että ollaan kuultu, että kyllä tämä sittenkin on hyvä homma. Tämähän on Inarinkulman ensimmäinen kyläverkko. Ja sitten mikä tässä on ollut myöskin positiivista, niin kunta on ollut aktiivisesti mukana ja se antoi meille 40 000 euron korottoman lainan rakentamisen ajaksi. Eli me saatiin hyvin pyörimään sitten tämä rahoitus, että meille ei jäänyt laskuja rästiin, kun me pystyttiin sitten maksaa ja saatiin maksatukset käyntiin. Ja nythän sitten Inarinkunnassa on myöskin toinen valokuituverkko vedetty tuohon Ukojärvelle. Se menee sitten taas tuonne Ivalosta pohjoiseen päin ja niilläkin on verkko käytössä.
Meillä maksoi liittymä 1000 euroa ja laitteet 350 siihen päälle. Että se oli se asiakkaan osuus ja sitten 70% tuli sieltä ELY-keskuksen päätöksen kautta. Meidän hanke lähti liikkeelle siitä, että huomasin Lapin Kansassa Kuitua pohjoisen hankkeesta kertovan artikkelin ja otin yhteyttä sinne projektipäällikköön ja rupesin selvittämään tämmöistä mahdollisuutta. Alkuvaiheessa selvitettiin koko kylän kiinnostusta kiertämällä talosta taloon. Me lähdettiin kiertämään muutaman hengen voimin koko kylää läpi. Käytiin kertomassa, mistä on kyse valokuidussa ja selvitettiin kiinnostusta. Ja kiinnostus ylitti meidän odotukset kyllä, että todettiin hyvin nopeasti, että meidän kannattaa tällä edetä ja perustettiin osuuskunta. Meillä oli noin 80 liittymän tavoite, mikä laitettiin tähän sitten selvitysten jälkeen, että silloin olisi taloudellinen mahdollisuus toteuttaa. Liittymäsopimuksia saatiin noin 95 kappaletta tehtyä, eli vielä siinäkin vaiheessa yllätettiin itsemme, että kiinnostusta oli enemmän mitä arvioitiin. Eihän tämmöisen liittymähintatason tietenkään olisi päästy, ellei siinä olisi tuo maaseuturahaston tuki taustalla, että liityntäverkon rakentamiseen saatiin 70% tuki. Kyllähän tämä merkittävä hanke on ollut koko kylälle, että kylän yhteinen ponnistus, että hankeaika oli aika lyhyt, muutamassa kuukaudessa tehtiin yli 3000 tuntia talkoita ja tämän talkoomäärän lisäksi vielä on satoja tunteja kirjaamattomia talkoita, jotka kohdistuu sitten ihan sinne tavallaan tämmöiseen naapuriapuun ja sinne kotipäähän tehtyihin tehtäviin. Ja tällä säästettiin kyllä merkittävästi hankkeen kustannuksia verrattuna siihen, että se palvelu olisi ostettu ulkopuoliselta palveluntarjoajalta. Erityisesti korostan tiedottamista hankkeen eri vaiheissa, että aivan aluksi se, että me kierrettiin joka talo läpi parinkin otteeseen, mahdollisti sen, että saatiin se porukka innostumaan ja saatiin ne oikeat faktat sinne ihmisille. Sitten hankkeen aikana saatiin aktivoitua hyvin talkooväkiä. Hankkeen aikana tiedottamisen merkitys on hyvin olennainen. Varsinaiseen tiedottamiseen käytettiin muun muassa WhatsAppia hyväksi. Meillä oli kylän ryhmä, jossa oli 200 kyläläistä mukana. Ja lisäksi sitten he, jotka ei WhatsAppia käytä, niin sitten oli tekstiviesti tiedotus heille ja tietysti hyödynnettiin sitten kyläverkon nettisivuja, Facebookia ja sähköpostikanavaa sitten osuuskunnan jäsenille. Lisäksi pari kertaa tämän rakentamisen aikana jaettiin postilaatikkoon tiedote ihan koko kylälle, että myös ne, jotka ei ole osuuskunnan jäseniä, niin tiesi sitten, että mitä kylällä tapahtuu.